Tässä on Ottakamerakoulun kanavalta, moikka. Mä kuvasin hiljattain Maikkarilla pian alkavalle Olen julkisohjelmalle tämän näköisen mainoskuvan. Ja mä tällä videolla avata tämän tekoprosessin tälleen valokuvauksen näkökulmasta. Ideana tässä oli tehdä tällainen elokuvajulisteen kaltainen mainoskuva, jossa olisi tavallaan viitteitä tällaisesta komedia- kautta action-elokuvien niin visuaalisesta maailmasta ja siitä, mitä niissä käytetään niiden julisteissa ja muissa. Ja kuten tästä varmaan totani, helppo arvata, niin kaikki nämä osallistujat ja juontajat niin on kuvattu erikseen ja sitten kasattu jälkikäteen. Mutta puhutaan tästä prosessista ja etenkin siitä, että miten totani, nämä totani, kuvat on valastu. Kameran asetuksien puolesta, niin mä kuvasin nämä kaikki kuvat iso sadalla, ja sitten mun sulinaika oli yksi kautta 200 ja sitten aukko 5.6. Ja objektiivi, jota mä käytin näiden kuvaamiseen, oli Sigma 85 mm objektiivi. Valasun puolesta niin mä käytin näissä päävalona tuota Profoton Valkost Beauty Dishi. Ja Beauty Dish, niin sehän on semmoinen about ton kokoinen semmoiselta wokkipannulta näyttävä valomuokkain, eli ei mikään järin järjen iso tota niin, ja se on luonteeltaan semmoinen aika tavallaan asenteellinen ja pikkusen kontrastikkaampi. Ja näissä kuvissa niin tämä beauty dish oli aseteltu tältä tota puolelta suhteellisen tota, myötäisen, myötäisenä kuitenkin tavallaan osuttamaan niin suoraan kasvoi päin tällä tavalla. Tällaisessa jutussa myöskin se valosun pitää olla semmoinen, että se sopii tavallaan suht helposti kaikille, koska sitä ei voi jokaisen osallistujan kohdalla muuttaa, koska sitten sit se tota, niin näyttäisi hassulta sitten taas tässä kokonaisuudessa. Niin tämä on myös sellainen juttu, mitä pitää tavallaan miettiä siinä valon suunnassa. Tässä on vielä tällainen kaaviomaisesti, että miten tämä meidän päävalo, eli tämä beauty dish on, oli aseteltu, niin se on tosiaan suht myötäisenä, mutta pikkusen tuolta vasemmalta kuitenkin, ja melko läheltä tota, meidän kohdetta. Eli se on nipin napin sen kuvarajan ulkopuolella noissa kuvissa. Ja usein mä ajattelen sillä että beautidish sopii, tai mun mielestä näyttää parhaalta silloin, kun se on just suht läheltä. Ja muutenkin mun mielestä beautidish on tosi mukava, valomuokkain just ää, potretteihin ja muotiin. Sitten on Dishin lisäksi, niin mulla oli myöskin toi Godoxin 130 senttinen syvä varjo, tuommoisella diffuusiokankaalla tuolta samasta suunnasta tuota, tuota, niin Beauty Dishin kaa. Niin jos mä lisään tähän meille ää, sen tähän meidän kaavioon nyt myöskin. Eli se iso 130-senttinen varjo, niin se tulee täältä samasta suunnasta ton beauty dishin kaa, niin tällä tavalla. Eli se on tavallaan sen suoraan sen beauty dishin takana. Ja mikä mulla oli niin tämän idea, on se, että kun beauty, dish itsessään voi olla semmoinen aika jopa niin kuin raju ja asenteellinen valo, niin sen takana oleva toi isompi, tässä se isompi tässä myöskin, noin, eli sen isomman, pehmeämmän valon lähteen siellä dishin takana, niin sen rooli on tavallaan pikkusen tuoda semmoista lempeyttä ja valoa siihen kokonaisvalasuun. Ja tällainen valotehojen puolesta, niin mulla oli se beauty dish myöskin voimakkaammalla, kun sitten taas toi iso varjo. Eli jos me palataan näihin meidän kuviin, niin tälläin karkeasti, niin mä ajattelen sillä että se beauty dish tavallaan antaa just niin kuin kivat ja Hyvännäköiset valot on, niin kuin kaikkien niin kuin kasvoille, mutta sitten taas se uh, isompi varjo niin pitää huoleen siitä, että niin kuin kaikkien tavallaan vaatteet ja muu näyttää hyvältä. Eli mä ajattelin tätä sillä lailla, että tämä Dish antaa tavallaan semmoista muotoa sinne kasvoille, ja sitten taas tämä meidän iso varjo, niin sit, se sitten taas niin kuin, uh, pehmentää ja pikkusen avaa. Niin kuin varjoi siinä tota, kuvassa. Kolmas valo, jota mä näissä kuvissa käytin, oli taas Profoton toi yksi kertaa neljä jalkainen stripboxi boksi Ja tää oli enemmän tämmönen niin korkovalo ajatuksella mukana. Ja se oli suunnattu tältä tavalla tuolta, tota, niin, tavallaan päävalon vastakkaisesta suunnasta. Tämä stripboxi myöskin, oli tosi tosi lähellä tuossa kuvarajan ulkopuolella, ja jopa niin lähellä, että se, niin kuin te niin näkyy osas noista ruutuja. Tähän korkovaloon mä laitoin myöskin puolikkaan CTO-kalvon, joka tarkoittaa sitä, että se lämmittää sitä valoa pikkasen. Ja sitten sitä kautta se antaa mun mielestä semmoisen mukavan ää, lämpimän hehkun tonne niin ihoon ja hiuksiin ja Muualle, niin kuin te näistä huomaatte. Mulla oli myöskin alustava tieto siitä, että miltä se rakennettu viidakkomaisema siellä kilpailijoiden takana tulisi näyttää. Ja tavallaan tämä lämmin hehku on myöskin semmoinen, joka mun mielestä niinku auttaa tuomaan tätä kuvaa yhteen, koska se täsmää niinku siihen valasuun, joka siellä tota niin, taustas on, joka on niinku tärkeä tämmöisiä komposiittikuvia. Äh, valastaessa ja mietittäessä. Tähän ideaan kuului myöskin se, että haluttiin, että kaikilla näillä osallistujilla on tosi vahvoi ilmeitä eri suuntiin, niin kuin tästä huomataan. Ja tähän on sellainen asia, mikä pitää pikkasen tavallaan huomioida myöskin tässä äh, valasussa, koska no, me ei voida kesken kaiken ihan hirveästi rupea muuttaa sitä valasua niin kuin yksittäisten tyyppien mukaan, jos ne katsookin tosi paljon niin kuin eri suuntaan, niin tavallaan tätä kautta myöskin niin se asettaa vähän rajoitteita tälle valasulle, että se ei voi esimerkiksi tulla ihan tosi sivusta, koska silloin se toiseen suuntaan kattominen ja jäisi tosi varjosaksi ja niin edespäin. Sitten mä tässä myöskin korostaa, että mä en itse tehnyt tästä tätä lopullista kuvankäsittelyä tähän viidakkotaustaan, vaan tämän komposiitin rakentamisen kunnia menee Diamond Helsingille, joka oli sisätuotantoyhtiö, jonka mä tämän projektin tein. Eli tästä on tota, niin hienosti kuvan pisteet siihen suuntaan. Kiitos. Siinä oli tuommoinen läpikäynti tämmöisen mainoskuvan valasusta. Ja laittakaa ihmeessä meidän kanavatilaukseen, niin me nähdään sitten myöskin meidän seuraavalla videolla. Kiitti ja moro!